Jalkapallon ykkösen Pirkanmaan paikallisottelussa Ilves kohtasi Hakan. Vierailija Haka siirtyy johtoon 22. peliminuutilla. Zeze tekee esityön ja Kalle Multanen viimeistelee. Ilveksen tasoitus nähdään vain muutamaa minuuttia myöhemmin. Kulmapotkun jälkitilanteessa Jaakko Juuti keskittää ja Tatu Miettunen puskee pallon maaliin. Ilves korjaa lopulta täyden pistepotin maaleen 2-1, kun Jaakko Rantanen viimeistelee toisella jaksolla. Ottelua seurasi Tammelassa lähes 4000 katsojaa. Peli oli kaksijakoinen alussa, me oltiin vähän jäljessä. Toisella puolella päästiin paremmin mukaan, saatiin luotua tilanteita ja tietyllä tavalla ansaittiin tämä voitto tänään. Nyt näyttää vähän paremmalta. Se, että pelissä on vielä paljon parannettavaa ajoituksissa, syötöissä, muissa jutuissa. Että kyllä tässä kova työ on vielä niin kuin pitää sanotaanko laiva tässä suunnassa.